Sallilan toimesta. Sallila menettää sitten kiekon ja uusia ylivoimapelaajia on heitetty Titanian puolelta jäälle. Puhakka tuo kiekon hyökkäysalueelle. Mänttäri oli paikkaamassa hyvin, heitetään toiselle puolelle. Hyvä laukaus ja sieltä tulee sitten maali. Tuosta jatkotilanteesta ensimmäinen maali. Isäntä joukkueella ajassa 21-40 ja tuo on ylivoima maali. Saari torjuu tuon laidasta tulleen keskialueelle, mutta se ei mene perille saakka. Nyt Kunttu pääsee tulemaan. Kirjonen, pääseekö tuomaan kiekkoa? Ei pääse Kunttu. Kirjonen saa kiekon, siellä olisi Terho maalilla, mitä Kirjonen yrittää sieltä ja sieltä tulee jatkotilanne ja 2-0. Kirjonen laukoo, Saari torjuu ja karoilla ollaan. Oliko se Salminen, joka sieltä sitten pääsi tuikkaamaan kiekon maaliin? Ei tainnut olla, vaan katsotaan kuka tuolta tulee ja tilannetta juhlii. Kotijoukkue selvittää, 45 sekuntia on erää jäljellä ja painostus jatkuu. Jäähyjälkeiset minuutit ovat pahoja ja nyt toimitetaan kiekko maalille ja siellä se on. Vierasjoukkueelle ensimmäinen maali ja se tulee heti tuon ylivoima jälkeen. Kiekko toimitetaan maalille ja maalilla on sitten, Levänen onnistuu torjumaan vain puolittain ja siitä sitten kiekko maaliin. Näin. Mänttärin ketju on jäällä. Joukkueet ovat muutaman sekunnin kuluttua täysin lukuisia ja sieltä samalla onkin tullut katko ja Putkonen tulee vauhdilla. Ojanen on myöskin mukana tilanteessa ja päästään laukomaan. Levänen ottaa kiekon ja siellä ollaan ja se on maali. Levänen pudottaa kiekon ja sieltä karoilta sitten pistetään kiekko maaliin. Toinen pakki ja Kirjoselle aloitustappio. Lavonen jälleen viivamiehenä. Lavonen katsoo kaikessa rauhassa, toiselta puolelta löytyy Koskeloa nyt tuossa laukosijainen paikalla ja siihen jää pelaajiin tuo laukaus. Niemi katsoo rauhassa toiselta puolelta Koskelolle, Koskelo lämää ja siellä se on!